Hei! Näillä videoilla tutustumme HTML-tiedoston rakenteeseen. HTML-tiedosto ehkä tunnetaan paremminkin nimellä web-sivu. Tällaisessa HTML-tiedostossa kuitenkin on pelkästään tekstiä. Tiedostossa näkyy kaikki se teksti, mitä siellä varsinaisella www-sivullakin näkyy, mutta tässä tiedostossa ei ole sisällä linkkejä muihin sivuihin, eikä täällä ole myöskään kuvia, vaan ne kaikki kutsutaan sitten erikseen ja selain sitten näyttää ne meille toivottavasti oikeassa järjestyksessä ja oikeassa paikassa. Nyt kun HTML-tiedosto on siis tekstitiedosto, niin siitähän voidaan tehdä ihan millä tahansa tekstiä tuottavalla ohjelmistolla. Minä olen tähän nyt valinnut Windows-muistion, koska silläkin päästään ihan hyvin alkuun. Tokihan näitä HTML-editoreja sitten netistä löytyy kymmenittäin enemmän tai vähemmän hyviä toteutuksia. Tässä tiedostossa näkyy nyt kaksi täkiä. Täkit ovat niitä asioita, jotka sitten loppuviimeksi ohjaavat sen selaimen toimintaa, kun niitä sivustoja sitten katsellaan. Tämä HTML-täki avaa ja lopettaa HTML-tiedoston. Eli ylhäällä näette tuon täkin ja vertaatte tuolla alla olevaan, ovat muuten samanlaisia, mutta alla olevassa päättävässä takissa on tuo kauttaviiva ennen tuota HTML-kirjaimia. Tämä on se minimivaatimus, että selain osaa tulkita tiedostoa oikein. Tässä vaiheessa meillä ei vielä ole mitään näkyvää siinä selaimessa. Ja sen takia minä lisään tähän nyt sanan pari tuonne näiden takien sisäpuolelle, että voimme sitten myöhemmin todeta, että se myös selaimessa näkyy. Vaikkapa näin. Tervetuloa sivuilleni. Nyt seuraava vaihe on sitten tallentaa tämä tiedosto. Ja lähdetään tämän muistion tapauksessa tiedostovalikosta matkaan. Täältä valitsen nyt ensimmäisellä tallennuskerralla kohdan tallenna nimellä. Seuraavaksi etsitään joku sellainen sopiva hakemisto, mistä sitten uskomme tämän tiedostomme vielä jatkossakin löytyvän. Näin ikään. Annamme tässä vaiheessa tiedostolle nimen. Tämä index.html on semmoinen turvallinen standardinimi sille meidän web-sivuston ensimmäiselle sivulle. Sille sivulle, jonka haluamme ensimmäisenä näkyvän, kun joku meidän sivustolle tulee. Ja nyt kun meillä on edelleenkin tämä muistio käytössä, tämähän pyrkii oletuksena tekemään tekstitiedostoja, joiden tiedostopääte on txt. Se ei meillä tässä tilanteessa toimi, vaan tuohon muotovalikon tai muotoikkunan pudotusvalikosta käydään valitsemassa kohta kaikki tiedostot. Tämän jälkeen voidaan tehdä tallennus. Jos nyt käyn katsomassa sitten tuota äsken tallennettua tiedostoa Windowsin resurssien hallinnan kautta, niin huomaamme, että laitetaanpas vähän ikkunaa tuohon paremmin paikalleen.
Huomaamme, että sinne on tosiaan kyseinen tiedosto tullut ja tiedoston edessä on pieni ikoni, joka viittaa tässä tilanteessa Mozilla Firefox-selaimeen. Se viittaa siihen sen takia, että tuo tiedostopääte HTML ymmärretään kuuluvaksi nimenomaankin internet-selaimen avattavaksi.